ens, dens, puttet upperbelt, Minor Spaceri haastaa legendaarisi nyt isos liigas niinku Roosberg. Suomalais rättii maailmanluokan kaliberis. 2 lasi maito ja 1 lasi piimää. Ei se kylvää ja ei se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulot, storilla tavataan. Easy for ens, dens, puttet upperbelt, Easy for ens, dens, puttet upperbelt, Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentikin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hiustyylei vanhaan tapaan. X7 saitin luukottaa. Haastiksis mikki puudottaa. Airia sisti pojas kentti, mut ei kanssa peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on nää JNC. Pistää ykkösel päihin. Easy for